Täällä sademetsässä kun painaa menee, niin mua vähän pelottaa, että jos täällä tulee jotain käärmeitä. Ringo, welcome to Colombia. Tervetuloa Kolumbiaan. Matka maailman ympäri on saapunut Etelä-Amerikkaan. Ollaan Kolumbian pääkaupungissa Bogotassa. Nyt rupeaa olemaan sitten semmoset mestat, että saa oikeasti pitää kamerasta kiinni. Toivotaan, että kamera pysyy koko reissua ja tallessa ja hyvässä huomassa. Mulla on täällä, mä oon saanut seuraakin Kolumbian reissulla. Mulla on täällä Ville mukana. Terve, terve. Ja meillä olisi tässä nyt ensimmäisenä plaanina lähteä hankkimaan vähän Kolumbian pesoja jostain. Sitten lähdetään seuraavaksi, saman tien otetaan löysät pois ja lähdetään testaamaan kolumbialaista paikallisruokaa. Tässä on rahavaihtopaikkaa Tyrkyllä heti kärkeen Intercambios Chapinero. Lähdetään katsoa, että ottaako ne meidän rahaa vastaan. Rahaa saatiin vaihdettua. Kurssi oli oikein ilahduttava hyvä, suoraan yhden suhde yhteen eurolla ja dollarilla. Ville kaivelee tuossa meille justiinsa ruokapaikkaa. Löytyykö? Kyllä täältä löytyy. Pistetään Espanjaa taidot testiin. Uno bandeja paisa. Mediana. Sí. Un Coca-Cola sin azúcar. Cero. Nada más. Gracias. Miltä se Ville kuulosti? Sehän meni ihan putkeen. Tossa on safka mitä tultiin syömään. Ai että! Kolaa lasipullosta. Melkein tekis mieli juoda suoraan pullosta, mutta koskaan ollaan ravintolassa. On naselasi. Nyt tulee safkaa. Nyt tuleekin ruokaa. Bueno. Näyttää hyvältä. Gracias. Mitäs Ville tää sun kahvitilaus meni? Niin, mä luulin tilanneeni kahvia ja siinä tarjottiin jotain muutamia eri vaihtoehtojakin, mutta tässä se kahvi nyt on. Jonkinnäköiseltä teeltä se näyttää, mutta helvetin hyvä makuinen. Maistahan siitä. Ja niinku, toi on väkevä tee. Siinä on oikeet passiohedelmää ja... Siinä on niinku... Ei huono, siitä jotain mintulehtiäkin ollut. Jep, toimii. Siinä meillä on nyt bandeja paisa, eli suomennettuna paisalainen lautanen. Siitä löytyy avokadoa, papuja, possua, riisiä, munaa. Tosta lihasta mä en ole ihan varma mitä toi on. Kohta selviää kun maistetaan. Sitten on paistettua banaania, vähän nakkeja. Tostakaan mä en ole ihan varma mitä toi on. Jonkunlainen leipä varmaan. No toi on niinku... Maku on nolla. Maku jäi puuttumaan, mutta koostumus ihan ok. No, ei oo mistään kotoisin kyllä tää leipä. Se pannaan suoraan sivuun. Ihan hyvä, että tuli tilattua vaan tää. Tää on tosiaan keskikokoinen annos. Mä en halua edes tietää, jos olisi tilannut iso annoksen, mitä sieltä olisi sit tullut. Mutta pakko myöntää, että mä oon taas oppinut jotain uutta. Mä luulin, että pelkästään ja ainoastaan Tampereella syödään mustaa makkaraa, mutta ei, kyllä sitä löytyy myös Kolumbiasta. On ihan hyvä, mutta vähän puolukkahilloa jää kaipaa. Ruoka oli hyvää ja sitä oli oikein riittävästi. Otetaan laskuja, lähdetään tosta pikkusen shoppailemaan, multa puuttuu kynsileikkurit. Ne on oikein mua killeen kantapää, mä hävittelen niitä aina välillä ja sit lähdetään hommaan Villelle vähän deodoranttia ja shampoota ja mitä kaikkea tästä tarvitaan perussysteemeet kuntoon. Niin siinä on seuraava prokkis, kun on saada lasku maksettu. Oluen hintahan se kaupassa aina suomalaisia kiinnostaa, niin tosta löytyy esimerkiksi sixpackia vähän reilu €2. Korona sixpackia saa €6. Siinä vähän osviittaa kaikille oluen juojille, että jos Kolumbiaa joskus tuutte. Se on täällä aika edullista suomalaiseen hintatasoon nähden. Costilla. Ripsiltä näyttäisi. Niin. Olisiko toi naudan ripsi sit? Mitäs tää maksaa? 2 kilon klöntti, 70 tonnia. Laske Henkka siitä fiksumpana. Sen verran hidas oli matikka, että piti pistää kamera vähäksi aikaa pois, mutta 10 kilo. 10 kilo se on. Siitä napataan vähän munia messiä, 30 kappaletta, vähän reilu €2. Saadaan puoliksi syötyä tässä hyvin. Tosta nopeasti kamat jääkaappiin. Tämmönen kämppä multa nyt on. Ei oo iso, mutta tässä on kaikki mitä ihminen kaipaa. Tää maksaa semmosen 20 yö. Ihan ok. Kiinteistöstä löytyy saunat, uimaltaat, kuntosalit.
coworking spaceit. Onko täällä vielä jotain hienouksia? Pesulat, kaikki systeemit. Periaatteessa niin kuin ihan täyden palvelumesta ja parikymppiä yö. Varmaan jos ottaisi kuukausi hinnalla, niin veikkaan, että saisi jonnekin 300-400, mutta ei tää yöhinnallakaan niin paha ole kyllä. Ei muuta kuin takas liikenteeseen. Sää on kuin morsian. Ois ehkä mieluummin mennä tuohon vastapäiseen pubiin, kun lähtee oikeasti pyöriin, mutta nyt lähdetään pyöriin. Lähdetään junalla tai vuoristoradalla tai mikä nyt onkaan, mutta jollain hilavitkuttimella, mikä raiteella kulkee, niin tonne vuorien päälle niin ylös kun päästään. Alkaa olemaan vasemmalla vähän. Katsotaan tonne. Siellä voi ollakin jo. Siinä on favela, oisko? En mä tiedä. Vähän sen näköinen ainakin voisi olla. On toi vähän tommosta. Meininki mestaa. Kyllä tuolla jotain hihasvetäjää tulee, jos me lähdetään tonne 200 pyöriin. Veri lollaa. Tuolla näkyy raiteet. Jonnekin tonne ylöspäin lähdetään. Homma kusee. Funikulaari on huollossa. Joudutaan vissiin lähteä Köysiraudalla eteenpäin. Ville tuossa neuvottelee justiinsa. Se on solo returno. Lähdetään nopeuttaa pikku snackit ja ehkä mahdollisesti jopa kolumbialaiset oluet. Tosta jos löytyy, tässä on auringonlaskua aikaa vielä semmonen reilu tunti, niin ei nyt ole semmonen hirveä auringonlasku kattomiskeli, mutta toivotaan. Kyllä se aurinko sieltä pilkottaa. Niin kuin sataa ja aurinko paistaa samaan aikaan aika lailla. Toivotaan, että pilvet menis vähän vielä sivuun. Otetaan komento takas ja lähdetään suoraan ylös. Sen verran raffi on tää sade, että ei viitti juosta Astrettia toiselle puolelle. Aivan läpimärkkä, mutta kai se kestää. Hyvin näkyy, eli ei juuri mitään. Vähänhän tosta nyt pientä käsitystä saa, että kuinka alhaalla noin pilvenpiirtäjät ja muut talot tuolla alhaalla on, mutta hyvin vähän. Yksi, minkä olen kyllä huomannut tässä viimeisen parin päivän aikana, on se, että Bogota on 2600 metrin korkeudessa merenpinnasta, niin huomaa sen, että ilma on pikkusen ohuempaa ja vähän vähemmän happirikkaampaa. Että huomaa, että joutuu vähän niin kuin hengästyy helpommin niin sanotusti. Mielenkiintoinen fiilis. Tämäkin kirkko on 1600-luvulla pistetty pystyyn. Kyllä sekin on vaan mielenkiintoista, että miten sitä tämmöisellekin vuorille ollaan jo tohon aikaan pistetty. Tämmöistä kirkkoa pystyy. Olen sitäkin joskus miettinyt, että miten pyramideja on rakennettu jo pitkälti ennen ajanlasku alkuun, mutta ehkä ufot oli auttamassa, mistä sitä tietää. Itse voisin ehkä jopa uskoa siihen teoriaan. Ihan komeen näköinen myös sisältä. Oltiin vähän tähän kirkon taakse kattelee vielä, täältä löytyy tämmönen kävelykatu, mistä löytyy turistikrääsää ja safkaa ja juomaa ja kaikenlaista. Just sain tiedon, että tuo ei ehkä näyttää mummolalta tuolla, niin mennään katsomaan. Tästä löydettiin tämmönen aika symppis koju, niin tähän jäädään bisselle ja snackille ihan ehdottomasti. Mitä se laittaa siihen? Hyvä siirappi. Okei, gracias. Siinä on hyvän näköinen setti kyllä. Ihan hyvän näköinen kyllä. Ymmärtääkseni jonkinlainen juustohillo, aprikoosi. Siitä lihapiirakkaa ja paikallinen Club Colombia testi. On hyvä, toimii. Ei se ota sade nyt loppuakseen ja kylmäkin meinaa olla. Varmaan ruvetaan tästä lähtee pikkuhiljaa takas kaapelihissille ja alaspäin. Nyt täältä tulee jotain jalasta. Päästiin alas onnistuneesti ja aurinkokin on laskenut jo mailleen. Saatiin semmonen ihan hyvä idea, että lähdetään tälle auringon laskettua kokeilemaan tätä Bogota paikallisliikennettä. Ideahan on siinä mielessä hyvä, että on loppupeleissä aika vaarallinen kaupunki osittain. Ja 2 gringoa liikenteessä. Kamera vielä mukana, niin mut katsotaan mitä tästä tulee. Meidän pitäisi kävellä noin 13 minuuttia tohon suuntaan ja löytää sieltä bussipysäkki. Jos ei nähdä enää tai jos kamera pöllitään matkalta tai jotain, oli hauskaa. Viimeinen baari. Nyt ollaan semiraffille tielle, kyllä päädyttiin.
päädyttiin. Ulos vielä istua sille näytille. Joo, kamerat pöydälle ja lompakot pöydälle. Ja... Kuumottaako? Ei nyt oikeesti paljon. Ei paljon, vähän vaan. Siinä olisi Bollyburger. Pysähdyttiin tähän paikalliseen kuppilaan tässä kuumottavan tien varrella. Niin täällähän oli meillä oikein iloinen vastaanotto. Päästään pelaamaan vähän peliä. Katseltiin tuossa yksi päivä, mutta ajateltiin, että ei silloin jääty vielä testailemaan. Olut maksoi 60 senttiä. Hyvä meininki. Ihan siisti meistä. Emäntä pitää meistä huolta. Mun on pakko aloittaa mun espanjan kielen tunnit niinku ihan välittömästi. Ruvetaan testaamaan tätä paikallista peliä. Pero ¿cómo es posible aquí? Porque tú lanzas y llegar con la fuerza. Que es muy rápido, sí. Eso es mejor. So, primero eso. Kuvaatko sä heitä? Joo. Eli näihin pitää osua. Mitä iso... Pisteet sen mukaan iso sammakko on eniten pisteitä. Joo. Reijistä saa vähän pisteitä ja noista saa keskiverropisteitä. Ville veti 320 pistettä. Ai. Ja 0 pistettä. Koita ländää tohon, niin tosta ottaa niinku hiljaisemman bounssi. Tiedätkö, kato tolleen. Sammakko, kova. 400 pistettä, ei paha. Joo, tonnista on poikki. Joo, oliko niin hirveä säätö. Loppujen lopuksi päästiin bussiin, mä en ole ihan varma miten me täältä päästään pois. Siinä oli semmoset portit, sitten ostettiin matkakortti. Ja sitten Ville sai jo tosiaan yhden matkakortin. Ne ei suostunut mulle myymään enää toista matkakorttia jostain syystä. Mä olin rahoja kanssa siinä tiskillä ja se näytti mulle, että ei kun mene nyt siitä. Ja sitten ilmeisesti lopputulema, en ole vieläkään ihan varma, että mitä ne niinku oikeasti siinä haki. Mutta ilmeisesti lopputulema oli se, että ne niinku ajatteli, että meillä on yksi kortti, missä on yksi matka, että me mennään molemmat niinku portista sillä yhdellä matkalla. Ja Ville painoi sisään ja Matin korttia rupesi painaa, punastahan se näytti. Yllättävää sinällään, että se näytti punasta. Lopputulemasta oli se, että joku paikallinen tuli silleen melko vihaisen näköisenä ja piippasi siihen koneeseen ja sanoi mulle, näytti vaan, että mene nyt siitä tukkimasta tietä. Ja so far so good, mutta miten mä pääsen täältä sitten pois täältä porttien takaa, nää kulkee semmoista linjaa nää bussit, että jokaisessa on asemat ja portit ja muuta, että miten mä pääsen tästä bussista pois, en ole ihan varma. Ihan hyvin päästiin Dösästä tulos, ei tarvinnut korttia vaan kun bussiasemalle mennessä, mutta ei enää sieltä tullessa. Me dallataan nyt kämpille ja ruvetaan pistää tätä päivää pakettiin, mutta älä häviä vielä mihinkään, tää video ei lopu vielä. Uusi päivä, uudet kujet Kolumbian pääkaupungissa Bogotassa. Ville jäi tekemään duunia, niin mä oon tässä yksin liikenteessä. Kattokaa, aika siisti kirkko tuossa noin. Käytiin eilen kattoo jalkapalloa. Mulla kävi semmonen pikku ongelma siellä pelissä, että sinne ei saanut viedä vöitä ollenkaan. Eli mut vietiin vyöhousuista. Pitäis tänään ainakin etsiä uusi vyö jostain ja käydä muutenkin vielä vähän turreilemassa ennen kuin tässä ylihuomenna lähdetään seuraavaan Cityin. Käytiin tuossa katsomassa Bogotan paikallisderbiä futismatsia. Oli ihan hyvä meininki. Mä sanoin, että siinä olisi kyllä taas suomalaisilla futisfaneilla vähän oppimista tässä meiningin ja tunnelman pitämisessä. Mä vähän harmittaa. Mä olin aivan varma, että sinne ei saa viedä kameroita sinne ja selfie-tikkuja. Mutta mä en tiedä, olis mä väärässä vai oliko joku vaan salakuljettanut sinne. Mutta siinäkin samassa katsomossa, missä mä olin, niin oli ukko hirveän pitkä selfie-tikun kanssa Insta360 kamera, millä se kuvasi siellä. Niin vähän kiroilutti siinä vaiheessa, että voin itekin ottaa kameran mukaan ja pistää vähän tuubivideolle siitä pätkää, mutta ihan hyvä meininki oli. Pitää varmaan mennä toiseen matsiin vielä, niin Kolumbiasta lähdetään menemään. Yksi juttu, mikä täällä Bogotassa on mun mielestä tosi siistiä ja varmaan muuallakin Kolumbiassa on tää kivijalkaliikkeiden ja myyjien määrä. Täällä ei olla vielä menty niin överisti joka paikassa nettikauppaa, vaan täältä löytyy ihan spessuliikkeitä, vaatteita, kaikkea muuta, niin löytyy ihan tämmösiä pikku kivijalkakauppoja. Kai niistä osa ainakin pari jää ihan ok, tuskin niitä muuten täällä olisi niin paljon. Mulla on ollut ihana helppoa tässä muutamat ensimmäiset päivät, kun kaveri Ville, jonka kanssa täällä ollaan, niin puhuu espanjaa aika hyvin.
Mulla on ollut henkilökohtainen tulkki mukana. Täällä jengi puhuu englantia siis todella vähän, et silloin tällöin saattaa joku löytyä, joka sitä puhuu. Mutta sen osaaminen on tosi olematonta. Ja no, mun espanjan kielen taito nyt taas, niin siitä nyt ei tarvitse edes hirveästi mainita mitään. Että muutamia sanoja lähtee, mutta se on siinä. Niin nyt kun on yksi liikenteessä ilman tulkkia, niin tää on aina astetta mielenkiintoisempaa tää touhu. Mutta ei se mitään, kyllä tässä pärjätään. Ajattelin yrittää tässä kaivella joku kahvila jostain, kävis ottamassa kupin kahvia tässä, niin vähän heräis. Meinaa pikku koomat olla taas päällä. Vähän huonosti nukkunut viime yönä. Tolla kujalla tuolla pitäisi olla kahvila. Tuo on aina ainoa ongelma, että mä pääsen tästä tie yli. Kahvila löytyi, cappuccino tilattu ja täällä puhuttiin jopa englantia. Ihan loistava meininki. Yritin mennä tuohon espanjaksi söykyttää tuohon kassalle, että saisiko yhden cappuccino. Sieltä tuli ihan sujuvaa englantia takaisin, että vedätkö täällä näin ja tälleen. Huomasin, että gringo tuli mestoille niin sanotusti. Terassikahvi on tällä kelillä kyllä pikkusen riski. Näyttää vähän siltä, että saattaa vettä tulla ihan minä hetkenä hyvänsä. Tässä on aika tämmönen söpö terassi, niin istutaan tässä nyt ainakin niin kauan kuin pystyy. Lämpötila varmaan ehkä joku 17-18 astetta. Yksi juttu, mikä ehkä vähän harmittaa, on se, että täällä ei hirveästi jääkahveja ole tarjolla juurikaan missään. Nää ilmeisesti paikalliset pitää hulluna, jos tämmöisessä kelissä juo jääkahvia. Ja täällä on tämmönen ilmasto on suurin piirtein ympäri vuoden, että tämmönen 10-20 astetta. Joskus vissiin paistelee vähän enemmän, joskus vissiin satelee vähän enemmän, mutta suurin piirtein lämpötilat on aina samat, niin täällä pidetään kuulemma hulluna, jos juo jääkahvia. Mitä mä taas sit ite rakastelin niin kaiken. Täällä ei oikein ole sitä jääkahvia missään. Loistava cappuccino. Tää keli nyt näyttää vähän pahalta, mutta otetaan Uberi alle ja lähdetään keskustaan. Ja nyt se vesisade sit iski, mitä mä oon tässä pitkään odotellut, että koska se tulee. Niin nyt se sit rupes satamaan. Totta kai mulla on vaan ihan huppari, ei oo mitään sateenvarjoa eikä sadeviittaa eikä mitään muutakaan. Onneksi nyt ei sada vielä hirveän kovaa. Jonkun verran mua varoiteltiin silloin kun mä tänne Kolumbiaan tulin. Totta kai ei nyt saa nuolasta ennen kuin tipahtaa, että täällä olisi vähän niinku vaarallista ja kaikenlaista. Mutta en oo ainakaan itse tuntenut oloani turvattomaksi täällä vielä kertaakaan, vaikka on tullut pyörittyä siellä sun täällä päivällä ja illalla. Pikkusen myös yöllä. Mut yksi juttu minkä mä ite tein kun mä tänne tulin, niin mä hommasin tämmösen pikku bagi roikkumaan tuohon olkapäälle, tai että tossa se on edessä koko ajan käden ulottuvilla, että jos joku yrittää taskuille mennä, niin taskut mulla on niinku koko ajan ihan täysin tyhjänä. Että sieltä ei saa mitään, vaikka taskuille pääsisikin, ja kyllä se tohon niinku huomattavasti vaikeampi on varmasti päästä kuin taskuille. Ainakin tälleen amatöörin varkaan näkökulmasta. Löysin tämmösen kävelykadun, missä myydään vissiin vähän kaikkea. Laidasta laitaa, jengiä on jonkun verran. Täältä voisi ehkä hyvältä sekä löytyy mulle ainakin vyö jostain. Tuolla voisi ehkä olla vöitä. Voisin lähteä kattoo. Mä en tiedä onkohan tuolla samat säännöt, musta yhdeltä ostarilta jo ajettu kameran kanssa ulos. Täytyy katsoa, että onko tuolla sama homma. Lähdetään katsoa, että löytyisikö vyötä jostain. Noi on makeita, noi vähän tommoset liissin tapaiset paitatakit. Mä en oikein tiedä mikä niitten nimi on, mutta paikalliset täällä paljon käyttää niitä, just kun on tämmönen viileä keli, niin ne vetää tommosen päälle, noi on makeita. Harmi, ettei itselle jo oikein laukussa tilaa, olisi muuten ehkä voinut jopa ostaa yhden. Viedä se sitten Suomeen, kun joskus aikanaan pääsee, mutta laukut on niin täynnä, että nyt ei pysty. Kaikkea muita löytyy, mutta ei ollut kyllä yhden yhtä vyökauppiasta, että täytyy lähteä takas sateeseen kadulle ja jatkaa kattelemista. Nyt löytyy vyökauppias. Lähdetään vähän kyselemään, mitä nämä vyöt maksaa. Siinä on kaverilla vöitä myynnissä. Ihan joku perusvyö tosta noin, ei mitään hirveän hienoa tarvi. Musta 5-6 euroa. Kaveri tossa noit myy niin eiköhän me siitä joku oteta mukaan. Kovat hintaneuvottelut käynnissä. Kaveri väittää, että se on aitoa nahkaa ja 30 olisi hinta ja se olisi ihan... Okei, 25 olisi tuossa vieressä. Ja sitten olisi 20 jos toi. Tää on mun mielestä ihan hyvän näköinen vyö, 30 tästä, niin ei nyt ole mun mielestä ihan hirveä paha. Ei ihan hirveä paha.
vyötä rikkaampana pääsee jatkamaan matkaa. Siitä saitte futismatsista tevarit, jotka veitte mun vyö. Se oli kyllä tosi erikoinen keissi kyllä. En ole ikinä törmännyt tommoseen, ettei saisi vyö lanteella tai vyöllä mennä futismatsiin. Et siellä kyllä on tosi tarkat turvatoimet kyllä. Kun miettii, että siellä oikeasti on riski se, että jengi ottaa ne vyöt ja rupeaa hakkaa soljilla toisiaan, niin siinä voi vähän niin kelata, että mikä siellä matsissa oli meininki. Siinä puhuu kauppiasukko ihan hyvää englantiakin, ettei se sen verran mä kerkesin suutani avaa siinä Espanjassa paljonko se nää maksaa ja se rupesi heti englanniksi kertoa mulle hintoja, että kyllä se gringo täällä tullistetaan, ei sille maahan niinku yhtään minkään. Täällä ei voi soluttautua joukkoon kyllä millään tavalla. Mä en ole ihan 100% varma, että mitä mieltä mä oon tästä Bogotan kelistä niin kuin yleensä. Et jos miettii, niin kuin, että jos asuisi täällä ja ympäri vuoden olisi tämmönen keli, mistä tässä on nyt saanut nauttia, niin olisiko se ihan jees? En mä oikein tiedä. Tää on vähän silleen outo, kun tää on 2600 metrin korkeudessa tää kaupunki. Niin sit jos keli on ympäri vuoden tämmönen, että vähän sataa tyyliin joka päivä 20, joka yö 10 astetta, niin ei siinä kyllä hirveästi vaihtelua tuu. Rupes ehkä turtuun keliin jossain vaiheessa. Täällä pääsis näköjään syöttää puluja. Yksi tämmönen säkki maksoi 50 senttiä. 50 senttiä nyt on äijät on niinku tossa pistää jotenkin käteen näitä, mutta en mä heitä vaan tonne noin. Joo. Tää tulee käsille täältä jo muutenkin. Mä vähän pelkään näitä elukoita jotenkin. Ei se niinku... En mä nyt puluja nyt sentään niinku käsilleni ja päälleni haluaa, että asiassa ne vissiin tekee tässä niinku bisnestä sillä, että ne näyttää niinku jengille, että vaat tohon niitä ja sitten pulut siihen ja sitten ruvetaan ottaa kuvia sen jälkeen ja sitten ne käy pyytämässä maksua. Mä olettaisin, että ne tekee jotenkin silleen, että jollakin kaverilla siinä oli kamera kaulassa. No en tiedä, voiko puluista saada jotain tauteja, vaikea sanoa, mutta en mä niitä nyt ehkä käsilleni tai naamalle, niin haluaisin nyt kuitenkaan. Tässä on yksi Bogotan kuuluisimmista aukioista, missä mä oon paraikaa, missä nämä pulutkin täällä hengailee. Tuossa kirkko, mikä on rakennettu joskus 1800-luvun alkupuolella. Tuossa Kolumbian eduskuntatalo, parlamenttitalo. Ja sitten jostain syystä niin ihmiset kerääntyy tänne ruokkimaan puluja. Ja ne on tehnyt siitä bisneksen tänne, että ruokitaan puluja ja otetaan kuvia. Tuollakin on niinku monta pulua sylissä ja puluja päässä ja niinku joka paikassa. Niin mä nyt oikein vähän ällöttää ajatus kyllä itseä jotenkin niinku, että en mä oikein tiedä, mitä mä oon tosta mieltä. Yksi juttu, mitä mä oon niinku miettinyt tässä pidemmän aikaa on se, että kun tommoset niinku market hunt-systeemit on varsinkin ulkomaalaisilla reissutubettajilla, niin ne on tosi semmosia niinku suosittuja, että ne vaan pyörii jossain marketeilla ja ostelee jotain ja tinkii siellä ja kaikkea tämmöstä, niin onko kellään mitään tietoa, että tarviiks ne oikeesti niitä tavaroita, mitä ne sieltä käy ostaa? Koska mä oon miettinyt, että jos ne niinku aina sitä, kun ne käy ostaa jotain, niin ne pitäisi olla oikeesti joku pakettiauto mukana, että ne pystyis kantaa ne kaikki kamat, mitä ne ostaa. Vai heittääkö ne kamat sit tylysti vaan meneessä jälkeen, kun ne on ostettu, vai mitä ne tekee niille? Onko kellään mitään tietoa? Kertokaa kommenteissa, jos jollain on parempaa tietoa tästä asiasta. Jotenkin on kyllä itsellä semmonen fiilis, että kyllä se vaan se espanjalainen kädenjälki niin kuin näkyy täällä edelleen. Vois lukea nyt ehkä toi Meksikon lippu ja toi Kolumbian lippu, mutta jos joku ottaisi tästä mulle kuvan ja sanoisi mulle, että tää on otettu vaikka Madridista tai Barcelonasta tai jostain espanjalaisesta kaupungista, niin mä ostaisin kyllä se ainakin ihan kympillisen hommaa. Kyllä se vaan espanjalaisten kädenjälki täällä näkyy edelleen kielen lisäksi. Olis kyllä jotenkin niin siistiä, että saatais Suomeenkin tämmönen kivijalkakulttuuri takaisin. Mä jotenkin niin nauttisin siitä, vaikka niin vähän kun mä Suomessa vietänkin aikaa, niin tosta löytyy ihan löytyy niinku pikkukauppaa tosta noin, sit löytyy vaatekauppaa, joku leipomo, pieni ravintola tossa välissä, laukkukauppaa, kenkäkauppaa. Ihan niinku laidasta laitaan löytyy. Se olisi kiva kyllä tietää, että mistä se johtuu, että täälläkin vaikka on niin paljon pienyrittäjyyttä versus Suomessa on niin paljon kivijalkakauppoja. Onko siis vaan niin, että kolumbialaiset on niin paljon kovempia yrittämään ja yrittäjähenkisempia kuin suomalaiset, vai mistä tää oikein homma mahtaa johtua, mutta erot on kyllä suuria. Tässäkin on siis aivan jäätävä määrä kaikenlaisia bisneksiä löytyy, vaatekauppoja, ihan niin kuin laidasta laitaan löytyy.
on niinku tosi tämmönen veemäinen tihkusan, että tää niinku kastelee kyllä hitaasti, mutta varmasti. Pitäis varmaan etsiä joku sateensuoja jostain vähäksi aikaa. Yksi juttu, mikä täällä on kyllä positiivista, vaikka nytkään mä en ole yli yhtään länkkäriä täällä kylillä nähnyt oman itseni lisäksi, eli täällä on länsimaalaisia turisteja aika vähän, niin on se, että ei ole hirveästi mitään semmosia niinku hihasta vetäjiä, semmoista niinku, että tullaan juttelemaan ja tarjoamaan kaiken näköistä. Hihasta vetäjiä nimenomaan ilta-aikaan, kun oltiin liikenteessä. Ja tuli myymään kokaiinia ja naisia ja kaikkea muuta. Mut silleen, että muuten ja varsinkin päiväsaikaan, niin täällä saa painaa niinku ihan rauhassa menee. Tosi just tällä hetkellä musta kyllä tuntuu siltä, että nää kattoo vähän länkkäriä kuin hullua, kun mä oon oikeastaan ainoa, joka täällä niinku juurikaan kävelee ilman mitään sadesuojia tai muutakaan, tai odottelee, että sade loppuu. Täällä kaikilla melkein, jotka nyt kaduilla painaa, niin on joko vedenpitävät takit, sateenvarjot tai jonkunnäköiset sadeviit. Yksi juttu, mikä täällä on kans pistänyt silmään, on, mitä täältä löytyy tosi paljon, on katutaide. Tossa on, ei ehkä niin nättiä graffitia, mutta graffitia kuitenkin löytyy. Tuolla on graffiti. Tossa on tommonen koko seinän kokoinen graffiti maalaus. Ja muutenkin ympäri kaupunkia keskusta-alueet löytyy tosi paljon erilaisia maalauksia. Suuri osa on oikeasti vielä niinku ihan hyvän näköisiä. Että ei ole todellakaan mitään tussitäkejä tai semmosia pikkukannulla vedettyjä. Et hyvä, että selvää saa, vaan oikeasti tosi niinku hyvän näköistä katutaidetta, semmoista, että se niinku oikeasti piristää päivää ja elävöittää kaupunkia. Jäin tähän istuskelemaan penkille vähäksi aikaa räpläille puhelinta. Pistin tossa pari viestiä, niin sieltä tuli kengäkiilottaja. Tuli mestoilla kyselemään, että pistettäisikö kengät tosta minttiin. Ja siinä sitten koitin espanjaksi kysyä, että mitäs tää nyt sitten maksaa. Ja ja siinä laskimen kanssa tingittiin. Ja päästiin sitten alas 10 asti, eli vähän reilu 2 euroa. Ja mun mielestä se on ihan hyvä diili. Ihan hyvä ne on saada kuntoon. Ihan hyvää jälkeen äijä painaa. Siinä näkyy vähän eroa just ennen kuin rupes putsaa toista kenkää. Toinen akki näyttää melkein kuin uudelta. On kyllä pakko myöntää, että mä olin vähän skeptinen tästä hommasta, mutta nämä kengät näyttää kyllä ihan kuin kaupasta ostetuilta. Kukko veti vielä tohon jotain valkoista mörjää vielä tohon alas, että sai siitä vähän likaa peittoa ja muuta. Niin. On hyvän näköiset. Hintakin piti vielä kaiken päälle kielimuodista huolimatta. Ihan 6/5. Nyt päätetään päästä hakemaan vähän snackia jostain, mitä mä olin menossa hakemaan ennen kuin Kukko tuli tarjoa kengän kiillotuspalvelun. Mä mahdin kahvilaan sisään ja ei kerännyt kissaa sanoa, saatika laittaa kameraa päälle, kun rupesi palvelua tulee niin nopeasti, että oli vaan pakko yrittää erittäin huonolla muutamalla espanjan kielen sanalla ruveta tilaamaan, mutta sieltä tuli tommonen piirakka ja sitten soodavesi. Mä tiedän, että pitäisi niinku olla joku lihapiirakka, mä en ole ihan varma. Lihaperunapiirakka, erittäin hyvä. Oli kyllä ihan hyvä hintainen eväs. Se piirakka ja soodapullo niin maksoi yhteensä 6,500 pesoa. Mutta siitä nyt sitten euroissa jää noin €1,50. En pidä todellakaan pahana hintana kyllä. Tää on kuitenkin vielä ihan tässä niinku ydinkeskustassa tässä näin. Niin todella hyvä hinta. Mä oon ruvennut taas sataa vettä. Mä ajattelin, että mä nappaan nyt Uberin kämpille. Meillä on huomenna täällä viimeinen päivä. Bogotassa lähdetään ottaa huomenna pikku vesiputousvaellus vielä ennen kuin täältä lähdetään. On sit huomenna siihen iskussa. Viimeinen päivä Bogotassa. Ollaan lähes kattelee vesiputousta, mikä pitäisi löytyä noin tunnin päästä kaupungin ulkopuolelta. Tultiin lokaalille bussiasemalle ihmettelee. Ville on nyt selvittänyt, että täältä se bussi pitäisi lähteä. Katsotaan, että onko se todellisuus vai jollain ihan täysin väärällä bussiasemalla. Lähdetään selvittelemään asiaa. Ja George pitäisi olla meidän kohde. Lähdetään kyselemään täältä lippuluukulta, että saadaanko pari lippua tohon noin. Ostat sä mulle kans lipun? Joo, mä voin ostaa sitten. Vasta takaspäin. Como? Jos. Ei osteta varmaan paluuta tässä vaiheessa. Ei tiedä löytyykö sitä sitten. Por favor, en la 205, si es tan amable. Niin vittu, se piti sanoa, että kusinkohan mä toon. Tosta vielä vesipulloa mukaan. Se tulee pidempi vaellus. Tää kongeas, kun tää on singeas. Singeas toimii. Saman yhden tollasen. Voin ottaa. Pikkupullo. Joo. Thanks. Euron makso, pieni makusooda ja vesipullo. Ei paha. UG Minidösä.
Ruvetaan olemaan aika korkealla. Ruvetaan painaa täällä niinku pilvien läpi kovaa vauhtia. Sumunen keli. Joo. Jesa jätti meidät tänne jonnekin keskelle, ei mitään. Vaellusvaatteetkin on loistavat, parkut ja lenkkarit, stennarit, mitkä nää nyt on, skedekengät. Katsotaan vähän, tänne suuntaan varmaan lähdetään. Ehkä. Otetaan tosta vähän Gatoradea ja evästä mukaan. Jos tulee jano patikalla, niin on vähän edes jotain. Mä en tiedä kuka näistä. Saatiin tämmöset. Tää on nyt joku vittu 4 litraa jo pelkkää vettä täällä. Saatiin tämmöset selviytymisbagit mukaan. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy videolle. Sieltä löytyi suklaata, vettä ja omena ja sadeviitta. Ajattelin vetää sitä suklaata tässä heti kättelyssä. En mä sitä pitäisi nyt turhaa jäädä säästelemään. Oliko se tosta tonne vai? Vai tonne? Ei hajukaan. Retkikunta on päässyt liikenteeseen. Ville menee silittää just lehmää. Aika komeat maisemat. Tuli katsoa, että onko sulla jotain safkaa, mutta ei sulla ollut. Rupee meidän onneksi vähän kelikin kirkastuu. Jossain vaiheessa näytti niin pahalta, ettei tosikaan, mutta nyt on vähän jo siinä, että yrittäisikö se jopa aurinko puskea tuolta vähän läpi. Kovaa touhua. Ollaan vähän, tai ei niin vähäkään korkealla, yli 3 kilometrin korkeudessa merenpinnasta ja rupeaa vähän huomaamaan, että korkeus rupeaa vaikuttaa. Ilma on vähän ohuempaa ja tosta kun 2 rapakuntoista Suomi-ukkoa painelee tämmösiä mäkiä täällä ylös, niin kyllä tästä ihan hyvä jumpa tälle päivään saa. Saatiin seuraa. Täältä löytyi perro eli koira. En tiedä kuinka pitkälle mennään meidän kanssa painaa, mutta otetaan se messiin niin pitkäksi aikaa kun lähtee. Se on leikkiä, se halois niin. Saadaan varmaan tästä koirasta koko loppuvaellukselle kaveri, kun Ville tuossa vähän herkkuja anteli sille. Se lehmällekin. Koira lähti vähän antaa lehmille kyytiin. Lehmi nyt ei tullut kiinnostava kyllä ihan hirveästi. Voi niinkään ehkä kuumata noi apinat. Mutta täällä sademetsässä kun painaa menee, niin mua vähän pelottaa, että jos täällä tulee jotain käärmeitä tai jotain tällaista vastaan. Niitä en ehkä kovin mielelläni kohtaisi. Me muuten vesiputous näkyy tuolla. Ei olla enää kaukana. Siinä on Kolumbian korkein vesiputous. Tulee ihan tuolta pilvistä asti. Se vielä ei olla perillä. Yritetään päästä lähemmäs tonne noin. No päällä jo. Nyt on erittäin pahat tilanteet. Nyt on aika jyrkkää menoa ja märkääkin vielä. Sinne se tubettaa lähtee, ei siellä pysy tasapaino, kun ei ole tikku kädessä. Siellä on eilen Bogotan keskustassa putsattu näitä naikkeja. Aha, röpöttääkin vielä. Tuolla on iso valinna edessä. Oikealle on vesiputous, vasemmalle on apinoitten luola. Boing, boing, boing. Rakkauden puro. Joo. Rakkauden puro. Tuohon pitäisi vissiin. Täytyy heittää hei kolikko tähän. Ei saa muuten rakkautta enää ikinä. Ihan kuin olisi joskus saanut, mutta... Rakkauden jumalat olkoon kanssamme. Loppuu tästä vielä. Niin, koira. Johonkin. Odota. Koira. Meillä on koiran kanssa pikku toffee tauko. Siinä se nyt on. Kolumbian korkein vesiputous. Olikohan Etelä-Amerikan 6. korkein vesiputous, jos en ihan
väärin muista, ja maailman 60. korkein vesiputous. Tän takia me tänne tultiin ja kannatti. Toi on hyvä. Vuoristokoira. Kyllä. Instagram-kuvat otettu ja tauko pidetty. Kerrassaan upea ilmestys. Kello käy koko ajan. Täällä tulee pimeätä jossain vaiheessa. Lähdetään jatkaa matkaa. Just puhuttiin tossa, mikä tästä tekee niinku ihan ekstra huikea tästä kokemuksesta on se, että täällä ei ole ketään. Ja yksi porukka tossa nähtiin aikaisemmin. Mä en tiedä kääntyykö ne ympäri. Vai onko ne muuten vaan tullut niin hitaasti, että ne ei ole päässyt vielä tänne asti. Mutta me ollaan täällä keskellä sademetsää ja luontoa kirjaimellisesti kahdestaan. Ainoa ketä meillä on mukana niin on koira, joka pitää meistä huolta. Aika taiaamasta meininki. Ringo, welcome to Colombia. Päivän haikki on hyvä lopettaa kuubalaisen ruuan ääreen. Siinä on vähän riisiä ja papuja. Löytyy nyhtönautaa. Mä en muista, onko ikinä syönyt nyhtönautaa. Sitten on vähän paistettua banaania ja siellä on vähän porkkanaa ja sipulia ja tomaattia. Ja ruokajuomanahan meillä toimii cerveza poker kippis. Täällä on ravintolapitäjä kotipolttosia löytyy täältä. Monta pulloa erilaisia, niin parantaa kuulemma vaivan kuin vaivan. Niin vaikka emme alkoholia käytä, niin ihan lääkkeeksi vaan otetaan tässä nyt sitten jälkiruuaksi yhdet napsut. Mulla on medisinaali. Sulla on medisana. Haista, mutta aika raju medisinaali haju. No niin, ei muuta kuin kippis ja terveydeksi. Kippis. Ihan lääkkeeksi vaan.